Leader on kyllä aivan äärettömän tärkeä yhteistyökumppani. Että he on tämän Oulujärvi Leaderin aluetietäjiä ja näin Maaseudun sivistysliittona kyllä on tosi tärkeä yhteistyökumppani, että saadaan aluetta tunnetuksi ja tehdään yhteistyötä. Mites muuten Leader-toiminta koko Suomessa? Miten vaikuttavaa se on? Joo, no on ollut tosi hieno nähdä varsinkin nyt kyläyhdistysten kanssa yhteistyötä tehdessä, että miten paljon niitä Leader-tukia käytetään ja minkälaiseen kaikkeen toimintaan sitä oikein saa ihan täällä energiaremonteista sitten pienempiin tapahtumiin ja muihin, niin on ilo nähdä, että miten aktiivisesti niitä hyödynnetään. On ollut Leaderi-hankkeen tekemisessä mukana Puolangan moottorikerholle ja se on ollut todella tärkeää meille. 2 kertaa ollaan saatu jo sieltä avustusta ja mielekkäät yhteistyökumppanit. Apua on saatu kyllä Leaderin tyttäreiltä tai rouvilta joka kerta kun on kysytty. Se on kyllä tärkeää huomata muissakin kunnissa, että kannattaa käyttää hyödyksi niitä rahoja, mitä on meille mahdollista saada. Kyllähän Leaderin merkitys niin kuin kylien elävöittävänä on ihan merkittävä ja ennen kaikkea sitä kautta, että hankerahoitukseen sieltä saadaan sitä julkista rahaa, joka sitten aktivoi myöskin eri toimijoita näiden Leader-hankkeen puitteissa ja parantaa kylillä sitten kylien viihtyvyyttä, palvelutarjontaa ja sitä kautta myöskin mahdollistaa asumisen ja elämisen myöskin harvaan asutulla maaseudulla. Miten Vaalan kunnassa, niin onko maaseudun kehittäminen, miten suuri osuus Leaderillä on siitä? No, Vaalan kunta on sillä lailla meillä on hankkeita pyörinyt etupäässä tuolla Etelä-Vaalassa, eli Enokylä, Veneheitto, Neittävä akselilla. Myöskin nyt Otermalla viime vuonna valmistui tämä Oulujärven Leaderi nuorisoseuratalohanke ja kyllä niin kuin kokoavat porukkaa yhteen ja yhteiseen tekemiseen ja sitten siellä parannetaan ennen kaikkea tämmöisiä niin kuin kokoontumistiloja tai parannetaan paikkoja, jotka auttaa sitten viihtymään ja viettämään vapaa-aikaa sillä kylillä. No Leaderillähän on tosiaan vankka merkitys, että eihän me varmasti olisi niin kuin golf-yhteisönä pystytty kehittämään sitä toimintaa ilman Leaderin avustusta, kun me saatiin tosiaan niin tätä kautta sellainen avustuspaketti, että me pystyttiin esimerkiksi se simulaattori uusimaan todella nykyaikaiseksi ja toimivaksi ja on saatu sitten uusia jäseniä ja käyttökertoja on kohta lähes 1000 vuodessa sitten toisaalta niin minä olin 4 vuotta tämän Leaderin hallituksessa ja vuosi sitten jäin siitä pois ja sitä kautta opin tuntemaan mitä tämä on sisältäpäin tämä toiminta ja pidän erittäin tärkeänä ja varmasti nytkin on se ihan sen takia täällä kun pidän tätä toimintaa tärkeänä että ehdottomasti niin maaseutumaiseen toimintaan täytyy satsata ja se Leader on todellakin hyvä väylä käyttää nimenomaan tähän.